terska sanoo arska. Pietää toppaa tuliaiset. Hei vähän mökäilivä, kun viimeinkin se kämppä saatiin. Onko? Aattelin, että... Onko tämä niitä? Siinä kun luo aika mukavasti, kun miettii. Sä lapsien, katso minun pieneen. Minne käytin maailmassa, siinä olet aika. Auto! Rouvas ihminen. Onhan se. Oma ja komia. Täällä on oikein universumin missit lähtenyt liikkeelle. Kuka heitti? Rimpiläinen. Missä se on? Sillä loppui iltaloma, sen piti lähteä. Turpa kiinni! Turpa kiinni! Turpa kiinni! Ja sillä mä luontoon käsi tuommonen toppi! En minä tiedä! Eikä hoitajakaan tiennyt, mitä kysyä vielä lääkäriltä. Se voi olla niin, että sä et tiedä, miten niitä lapsia tehdään, kun sä oot tuommoinen lämpö! Pikku Wiltson autosta on bromsi huonona. Pikku Wiltson autosta on bromsi huonona. Minä tiedän. Ei se tiennyt. Minä voin toikuttaa. Kuulepa, joku ne veet tuli. Niin mitkä? Veet, vedet, joku ne tulivat rouvaltanne, synnyttäjältä. Sieltäkö? No sieltä! Ei tule hyvää seuraa.